Oikein hyvää päivää teille kaikille. Mun nimi on nyt Nyrkki ja siis tää on mun eka video. Ja tässä videossa mä pelaan Minecraftia vähän. Ja kertokaa oikeesti mitä te haluatte nähdä mun kanavalta, koska mä en tiedä yhtään mitä te haluatte nähdä mun kanavalta. Joten kertokaa please, mä pyydän, että kertoisitte jotain mitä te haluatte nähdä. Koska sit mä voin tehdä niistä videon, koska muuten mä en tiedä yhtään mitä te haluatte nähdä. No, eiköhän mennä pelaamaan. Eli siis mä spawnasin jollekin vuoren huipulle. Täällä näin, täällä on paljon lampaita. Ja kaikkea on paljon, tuolla vähän puuta, pitää hakea se puu. Täällä on oikeesti aika paljon lampaita, me saadaan heti sänky. Siis nukkumista varten. Tästä hakataan vähän puuta. Jos te haluatte lisää Minecraftia, niin kommentoikaa. Voin mä tehdä jostain modeistakin videota, mutta en ihan heti. Tästä otetaan parit puut messiin vaan ja lähdetään rakentaa taloa. Niin tosta vois tehdä tonne. Noin. Ootas. Kertokaa nyt ihmeessä mitä te haluatte nähdä, niin mä voin tehdä niistä videon ja sit mä tiedän missä te tykkäätte, niin kertokaa. Tää on vähän tylsää katsottavaa, kun mä vaan hakkaan tässä puuta koko ajan, mutta tästä se peli sitten alkaa. Vois tosta nopeasti parit puut valmistaa. Ja laitetaan toi tohon. Ja sit tehdään miekka. Vähän lisää keppejä. Tosta noin. Ja sitten tehdään tämä. Näin. Otetaan tosta. Siis mulla on siis 1.11. Kertokaa mitä te haluatte tästä. Mä voin tehdä tästä vaikka sarjan jos te haluatte. Kuuletteko te muuten tän äänen? Mä haluaisin, se olisi ihan kiva jos te kuulisitte tän äänen. Se olisi tosi kiva. Hetkinen. Tuolla on muuten luola. Tuolla on vähän hiiltä. Ja onks täällä on jossain Enderman? Mä en tykkää yhtään. Tai mikä nyt onkaan Slenderman. Aletaan kohta rakentaa sitä taloa vähän se. Mulla on jo stäkkipuuta.
Tulee kolmoseksi. Eiku kakkoseksi. Noin. Mä sain muuten omenan. Ihan kiva. Täältä vähän näitä. Skeletonkin on jossain. Jos mun alla on ihan varmasti luola. Täällä on zombien ja luurankojen ääntä koko ajan vaan. Nyt saadaan paljon lampaanlihaa. Kertokaa hei ihmeessä oikeesti, mä haluan tietää mitä te haluatte. Tältä mun pelisarjaltani. Tai ylipäätään mun kanavalta. Sitten aletaan hakkaamaan sitä hiiltä sieltä. Ihan joka kiveä. Mun kannattaisi eka tehdä se talo. Eikö nyt oli jo iso? Voidaan tehdä sitten vähän isompi, mutta vähän myöhemmin. Missä aurinko? Se laskee. Ja nyt voisin tehdä tuohon tämmöistä. Ei vitsi, mä mokas. Eikö mä mokannutkaan? Toki mä tein tästä aika hyvän. Noihin voi laittaa ikkunat sitten. Tähän ei tuu sitten yhtään ikkunaa. Tähänkin voi tulla joku ikkuna. Tähän arkku. 2 arkkua. Ja sitten vielä tänne kaikki tommoset. Ja nyt mä menen hakkaamaan lisää puuta. Meiltä loppuu aika. Tai tää päivänvalo loppuu. Ja sitten tulee yö, niin voisin alkaa lopettelemaan ehkä tämän videon. En tiedä. Koska se on tuolla se päivänvalo jo. Tuolla asti. Ei vitsi, nyt tulee yö. Pitää lähteä hakemaan tuota lasia. Hiekka ja sitä just ihan meidän vieressä. Meillä on hyvä. Meillä on onni. Meillä on paljon onnea. Meillä on ihan vieressä tässä hiekkaa. Tuo täältä vähän.
vielä. Näin ja tostakin vielä vähän. Siis spideri on tuolla ihan meidän vieressä, joten nyt lähdetään. Lähdetään äkkiä kotiin, missä meidän koti on. Se on siellä. Siellä on meidän mahtava kotimme. Lähdetään kotiin. Otetaan 1 omena. Ei vitsi, kun ei oo pitänyt. Ei mun pitänyt tehdä. Noi menee ton. Nyt en toivo, että joku tulee. Mä menen hakea tosta meidän alta. Vähän kiveä. Saadaan sulatettua tota mahtavaa lasia. Täältä otetaan vähän lasia. Ja mä nyt vähän hiljaa, koska täällä on tylsiä hirviöitä. Mä en tykkää yhtään noista hirviöistä. Ei vitsi, se meni väärään kohtaan. Sinne meni turhaan. Lasia meni ihan hukkaan. No niin, nopeesti. Vitsi, nopeesti. Nyt nopeasti. Saadaan ikkunat tähän asuntoon. Kertokaa hei, mitä te olette mieltäneet tästä mun asunnosta. Ja teekö me jotain oikein vai teekö me jotain väärin. Mutta kun me saadaan kun me ollaan saatu nää tähän laitettuun, niin voidaan lopetella tää video. Lopetellaan tää video sitten. En ehkä halua tietää, missä ne on. Tai missä niitä on, koska mä en tykkää yhtään niistä. Vielä 2 ikkunaa. Tuolla on muuten skeleton. Tuolla on skeleton. Tai luuranko, mikä ikinä onkaan. Mutta miksi me ei vitsi, kun meillä täällä puolet tänne. Pitää tehdä tämä sänky. Meillä on sänkykin. Ei vitsitä! Mä pistin sen ihan väärään kohtaan. Näin. Nyt. Mut kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti huomenna. Ja kerro oikeesti kommenteissa, mitä sä haluat nähdä mun kanavalta, koska voin toteuttaa suurimman osan. Oikeesti.
Mä lupaan. Ei vitsi! Näin. Saadaan kypsää pihviä. Näin. Nyt nukutaan yön yli ja kaikki on huomenna hyvin. Näin. Mut hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Muista tykätä ja tilaa kanava, niin me nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moikka!